Joo, tässä on tämä juttu nyt, mikä oli Kiuruvesilehdessä, että siellä on meikä. Pottukara asettui Kiuruvedelle. Siitä on vähän alkuajan juttuja ja menestysreseptiähän on monia, mutta minun kohdalla niin moni varmaan tykkää siitä, että olen niin aidosti oma itseni ja hyvin suorapuheinen. Värikäs persona pohtii suosiossa syitä. Sitähän ei tiedä, että mistä se johtuu, mutta en paljon suunnittele kuvaamista etukäteen, vaan toimin hyvin spontaanisesti. Lisäksi vältä liiallista editointia ja hienostelua. Ajattelen vähän kuin Matti Nykänen, että kaikki julkisuus on hyvästä. Pääasia, että on puheenaihe. Näinhän se on. Näinhän se muuten ihmiset on. Minä tässä käyn nyt rivi kerralla läpi, niin työhän sitten voi ottaa siitä lukkeja. Pyssättelette sitä videota, niin jättää aika hyvin tämän jutun. Semmonen juttu sillä oli. Oli jo Iisalmen sanoi, että hän teki aikoinaan, tekikö ne kolme juttua minusta. Ja Kiuruvelle muuten, niin nyt tekivät Kiuruveslehteen. Yksi ainut lehti on, mistä on kerran kieltäytynyt koko vitun jutun tekemistä, mutta en sano mikä se on, mutta yhteen juttu en ole suostunut. No ei oikeesti. Mä oon suostunut ihan kaikkeen. Kaikkeen muuhun paitsi imemmän kullia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.